Oota hetki. Ah. Mm. Mä niin tarvitsin tämän. Älä tuomitse mua siellä kameran takana. Saa palautuksen käyntiin. Mm. 45 minuutin sisään treenistä on pakko syödä yksi munkki tai vaipuu kataboliaa. Jälleen kerran teiltä on tullut oikein hyviä ja huonoja kysymyksiä meidän vieraalle Aaron Kankaalle. Moukariheiton tämän vuoden Suomen mestarille heitit 79 metriä tänä vuonna. Ja niin kuin tuossa viime videolla sanottiin, niin no, jossittelu, mutta sillä olisi voinut voittaa Rio-olympialaiset. Ihan ensimmäisenä tietenkin tärkeimmät statsit sitten kysytään, eli pituus, paino, no siinä tuli jo se, onko kovin saavutus ehkä, niin Kalevan kisojen voitto, niin pituus, paino, ikä. Pituus, 1,83 m, painosta 10 ja ikää 23 vuotta. Eli aika pitkälle, niin kun, jos miettii näitä heittolajeja, niin pärjätään hyvin vielä 30-vuotiaanakin tai osa. Joo, kyllä joo, mun kreikka on pitkäli 35-vuotiaaksi pystyy vielä. Kyllä ne rupeaa niin. Selkä ja muut paikat olen kovilla kyllä, mutta paras ikä on varmaan 28-30. No siellä oli monelta tullut varmasti niin kuin sen 79 metrisen heiton jälkeen niin kiinnostusta siitä, että koska otat Suomen Suomen ennätyksen haltuun. Ja se on aika kova tavoite, että 83 metriä OP karjalaiselle. Ja siinä vuosia menee, että pitää tehdä kovaa työtä vielä, että sen saavuttaa. Niin, että vaikka tällä kaudella tuli 5 metrin parannus, niin se ei ole ehkä realistista joka. Ei ole, se on aika ultimaattinen huippu, jos on 23 metriä, että ollaan lähellä maailman ennätystä. Niin. Se on, vaatii aika paljon työtä vielä ja kehitystä. Pidätkö ihan, siis onko se sun tavoite nyt kuitenkin? No ei nyt ole ihan lähivuosien tavoite, mutta tietysti sitä kohti tietysti menneen. Joka vuosi mentäisi eteenpäin ja sitten jossain kohtaa se voisi olla tavoitteen. Aaron on kyllä ihan älyttömän nöyhä kaveri. Sen on huomannut tässä. Että ja niin kuin tuloksia nähden, että tässä ollaan jonkun verran puhuttu, niin minkä näkisit tärkeimmäksi lihakseksi tai niin kuin, ja sitten liikkeeksi kuntosalilla moukariheittoa parantamaan? Jos mennään kuntosalille, niin kyllä niin kuin jalkojen voimantuottoa kannattaa reenata, että pääliikkeet, rinnalleveto ja kyykyt, ehkä itsellään etukyykky. Kyykyistä, takakyykkyäkin voi tehdä, mutta joku vetoliike ja kyykky, siinä on aika hyvät. Sä oot tehnytkin niissä niin kuin tosi kovia tuloksia just etukyykyssä ja haakarinnallevedossa, niin mitä ne siitä tällä hetkellä on, ne voimatulokset? No mä aika harvoin testailen niitä, onhan vuosi sitten viimeksi, että RV on 180, että on raakana ja etukyykky 230. Ne on niinku pääliikkeinä, että mä teen melkein läpi vuoden niitä ja sitten niiden päälle apuliikkeitä. Okay. Että minkä selvät pääliikkeet puntilla. Eli periaatteessa ihan siis 12 kuukautta vuodesta teet rinnallevetoa, etukyykkyä ja sitten on jotain apuliikkeitä. Joo. Mitä nämä apuliikkeet sitten yleensä on? No siinä voi olla vaikka vetopäivälle, niin kun on rinnalleveto, niin kulmasoutua ja sit voi olla penkille vetoa ja edelliseen maastavetoa ja kaikkea tommoista. Ja sitten etukyykkypäivään niin voi jalkapressiä, etu- ja takapotkoja, pohkeita ja niin siinä. Tokolan talli oli kysynyt, että mikä on maastaveto, koska se on kuulemma se, millä voimaa mitataan. Joo, no, mä en siitä hirveästi nyt tee. Mä varmaan, en ole viime harjoituskaudella tehnyt ollenkaan maastavetoa. Se on sen verran, että toi moukarikin on niin rajoitu suoritus kropalle. Niin. Että kun siihen vie päälle maastaveto ja maastavedosta kestää palautua. Niin, kuunnelkaa tätä niin kuin selittelyä ja sit minkä se tuloksen sanoo, niin tosi niin kuin nöyhä kaveri. Niin, no, mä tiesin. Se on 280. Niin. Voisi olla kovempi, että jos miettii Ruotsin kaveri Stooli, niin se on 5x350. Tietysti siinä on sun kokoinen kaveri, siinä on vähän enemmän massaa, mutta on kyllä jäätäviä. Ja hän taitaa siihen niin kuin tosi paljon, tai yllättävän paljon tekeekin itse asiassa. Maastaveto ainakin niin kuin ton hänen Instagramin perusteella. Joo, niin tekee joo. Itselle kyllä kestää, niin kuin, jos tekee kovan maastaveden, niin se kestää kyllä palautua sen verran pitkään, kun pitäisi muutakin tehdä. Niin. Se itselle niin optimaalista. Kyllä. No miten isomman merkityksen näet sellaisilla kovilla punttituloksilla moukariheitossa? No näen tosi iso vaikutus, että jos haluaa pitkälle heittää ja että jos haluaa hyvän
teknisen suorituksen, niin perusvoima-arvot pitää olla tosi kovalla tasolla, että pystyy heittämään. Että se, vaikka se on tekniikkalaji, mutta on se myös voimalaji, että niin pitää olla perusvoimaa järkyttävästi takana ja saada sinne huipulle päästä. No, mitä kautta sulle nytten tulisi sitten noi parannukset, että sä oot 79 nyt heittänyt, niin näkisit sä, että suurin osa tulee tekniikasta vai onko se sieltä sitten voimaa vaan sinne lisää? No, voi olla semmoinen näkökulma, että kaikkea on keittää aina niin kerrallaan, että ei keskitytä mikään tiettyyn. Mulla oli vuosi sitten jo voima-arvot oli aika kovalla tasolla, että ne ei niihin panostettu niin paljon enää, että nyt panostettiin niinku räjähtävyyteen, just kuulaheittoja, hyppyjä paljon, niissä tuli jonkin verran kehitystä vuoden aikana. Joo. Että ne enemmänkin oli nyt, että luultavasti sieltä tuli kehitystä niitten kautta. Suomalainen kaljan kittaaja. Onko koskaan sattunut mitään onnettomuuksia omalla uhalla? Tai onnettomuuksia tai loukkaantumisia? No, loukkaantumisessa on kyllä päässyt aika vähällä. Et ei ole mitään isompia ollut. Ja joskus nuorempana on ollut jotain onnettomuuksiakin, on ollut moukarileirejä, niin siellä on vähän paljon heittäjiä, huonoja häkkejä, niin siellä on ollut lähellä piti tilanteita, että on tullut moukari kohti, että on osunut verkkoon ja sitten on paahtanut moukari suuntaan. Kerrankin osui kyllä kyynärpäähän, että oli lähellä piti tilanne, että on tullut päähän moukari. Mutta aika vähällä ollaan kuitenkin loppujen lopuksi. Ja yleensä ottaenkin, niin aika vähän tapaturmia on moukari heitellä. Siis tollahan moukari, jos osuu päähän, niin pää se räjähtää kuin joku vesi. No, joo. No joo, jos oikein huonosti kävis. Hyvä tuuri onneksi. Varmasti taas vaihtelee, mutta kaikilta urheilijoilta toki kysytään, että kuinka paljon tulee treenattua viikossa ja miten se jakautuu laji ja sitten punttiin. No, mulla on joka viikko 10-12 treeniä ja se vaihtelee ihan, menee ihan tasaisesti, että on heittotreeniä, on punttitreeniä ja sitten on se niin sanotaan yleistreeniä, missä tehdään kaikkea laivoimaliikkeitä, hyppyjä ja kuulaheittoja ja monipuolista tekemistä, että ne jakaantuu aika tasaisesti kaikkea niin tasapuolisesti. Eli se on 12 treeniä, niin on 4 heittoja, 4 punttia ja 4 yleistreeniä viikko. No, kyllä siinä huomaa, että on ammatikseen urheilija. Niin. No joo, täällä on esimerkiksi Joonas Leppälä ja pari muuta niin kysynyt sitten ruokavaliosta, että minkälainen se tällä hetkellä on, tuleeko seurattua kalorimääriä, jos tulee, niin paljon tulee kaloreita päivässä. Ei ihan tarkasti tule seurattua, mutta sillä on löytänyt sen aika hyvän tien, että kuinka paljon tulee syödä, että itsellä on 3500-4000 löytänyt sen rutiinin, että millä ne tulee. En tarkkaan enkä lyö niitä mitkään muistiin, mutta tavoitteena on se ja sillä nyt katsoo, jos kuukausittain käy puntarilla, ettei nyt mitä järkyttäviä painon nousuja eikä pudotuksia tule, niin se on niin ihan optimaalinen tilanne. Joo, eli periaatteessa vaan kautta tulee enemmänkin seurattua sitä. No, täällä on ihana kysymys. Miltä tuntuu, kun oot Suomen paras yleisurheilija tällä hetkellä? Aika... Nyt on aina ihmisten omia näkökulmia. Mä en tykkää verta, kun on eri lajeja kuitenkin. Se on aivan vaikea niin kun tykkää verta. Niin kun, jos sanotaan näin, että on mukava olla tuon Suomen smokeri heittää, niin se on hyvä. Tuntuu hyvältä, että on ollut tavoitteena pitkän. Täällä on aika paljon tosiaan sun ja Suhun ja Arttuun liittyen kysymyksiä. Yllättäen, että tietenkin, että kummalla on kovemmat voima-arvot esimerkiksi, se on yksi kysymys. Ja kumpi voittaa veljespainissa? Toi on tullut monta kertaa, tuli viime kesänäkin niin lehdistöltäkin, että varmaan pitäisi taas selvää, kun kiinnostaa ihmisiä. Siinä olisi hyvä video muuten. Puhuttiin meidän punttituloksesta, niin Artulla on kuulantyöntäjänä, niin ylävartalovoimat on paljon tärkeimmät, että se on penkki ja että mulla on taas verot ja kyykky kovempia. Näitä painiin, niin Artura, kun on ylävartalovoimat, niin varantuma on vähän ehkä altavastajana, mutta en nyt mene luopumaan eikä, että mitä häviäisi. Tässä on videoaineisto. Jos et saisi tehdä mitään heittolajeja yleisurheilussa, niin mitä sä tekisit sitten? Niin, ja mikä olisi se laji? Niin. Joo, mä oon ihan kuntosalilla. Jäihin kuntosalilla. En tiedä, mitä sitten, olisiko voimaurheilua tai sitten fitness, en tiedä, mutta varmaan kuntosalille jäisi sitten tekemään ihan peruspumppailua. Joo. Tykkäät ilmeisesti siis salilla olla ja niin kuin voimailusta silleen. Joo. Tähän väliin otetaan jälleen kerran se kaikkein tärkein kysymys, mikä on tullut monta kertaa. Eli paljon on penkki? Penkki on 120 kiloa. Siinä jos näkee, että
se ei todellakaan ole moukari mikään pääliike. No ei. Mutta siinä ehkä, yks näkee ton lukemankin, niin ehkä ei ole mikään kovin niinku lahjakas siihen, että oli aika helppo olla jo valinta toi moukari heitti sitten. Joo. Huomasta kehittyy alavartalon voimat helpommin kuin ylävartalon. Eli aika helppo vaihtaa kuulon tätä moukari heittyä. Tuleeko mitään niin kun työntävää liikettä tehtyä? No kyllä sillä on vartalolle. No, tietysti syksyllä tulee vähän, että saa monipuolista tekemistä, että nyt tietysti vähän, että ei ihan yksipuolista tee pelkkää vetoa. Että monipuolisuuden kannalta tulee tehtyä muutaman kerran ehkä syksyyn penkkiä. Joo. Mutta tosi vähän. Monipuolisuuden oikeasti vaan halvaa tehdä vähän niin, penkkiä. Niin. Tuosta niin kuin rytmiin ja tällaiseen liittyen, niin tuolla on kysymys, että monta sekunnin kymmenystä sadasosaa heittäjällä on aikaa erottaa moukarista. Et mikä se ikkuna on siinä? Tulipa helppo kysymys tuli. en kyllä tiedä tuohonkaan vastausta, mutta sanotaan näin, että jos heitto on teknisesti oikein ja teknisesti oikeasti suoritettu, niin siinä se menee niin automaattisesti sinne. Tässä on niin kuin hyvin just huomaa, että miten niin kuin älyttömän kova sä oot, mutta sitten oot niin kuin nöyhässä, keskityt niihin perusjuttuihin oikeasti. Silti, vaikka ei liikaa hifistele, niin lähtee keihäs ihan hyvin. Ei keihäs. Joo, keihäs. Keihäskin. Mitä mä seko? Tuohon itse moukariin liittyen, niin miten paljon se väline vaihtelee kisoissa ja miten paljon itse kisää pystyy siihen vaikuttamaan? Me puhuttiin sitten, että se pallon koko on jotenkin erilainen. Itse käyn tämmöisiä Suomessa isompia kilpailuja ja maailmallan kilpailuja, niin kyllä siellä on aika, siellä ne on optimaaliset moukarit. Että se moukarin pallo on mahdollisimman pieni ja varsin mahdollisimman pitkä. Joo. Ja siellä on aika tarkkaan laitettu minttiin kaikki ne moukarit. Ei ne paljon heittele sieltä. Eli se, paljon se vaihe on pitkä? Se koko moukarin pituus on muistettu niin 1,21 m. Eli onko se silleen, että moukari saa olla 1,21 m pitkä ja pallon pitää vaan painaa se tietty määrä? Joo. Mut se saa olla niin pieni? Joo, se on tarkkaan, että se saa olla liian pitkä. Että se vaikuttaa sitten heiton pituuteen, että se on liian pitkä se moukari. Mut se pallo voi olla periaatteessa isompi? Joo, voi. Joo. Miksi et jätä enää silmälaseja moukariverkkoon heiton? No ehkä vain kiva nähdä paremmin ehkä siinä, siinä ehkä takana, mutta siinäkin tuli, viime vuosina tuli vaan rutiiniksi se. Okei. Hauska miten tarpeja ihmiset on niin, tuollaisten suhteen. Ihmettiin kyllä itseäkin, että aika paljon niin tuli kysymyksiä siitä. Tämmöisiä pikkutarkkia kysymyksiä tällä kyllä. Mikä on teknisesti vaikea osa-alue moukariheitossa ja sitten varmaan sellainen yleisvastaus, mutta mikä on sulle tällä hetkellä vaikea? No, niin kuin tuossa viime videollakin tuli jo puheeksi, että se on vaikea tehdä täysiä, heittää rennosti. Se pitää niin kuin kuitenkin olla semmoinen laajuus on tärkeä tuossa moukarissa ja sillä pitää olla rentona. Niin. Se on ehdottomasti vaikeinta tuossa moukariheitossa. Ja siinä niin kuin kaikki ei ole mitään erilaista osavaihetta, mikä olisi helpompi vai vaikeampi. Se on koko heiton kokonaisuus. koko heitto! On vaikea. Että niin, no on. Kaikki vaikuttaa kaikkeen. Pysyy rentona, mutta tekee täysiä, niin se on vaikeaa. No vielä viimeisenä, että mikä onkin tullut usein sulta lehdistöltä kysymyksen, että miten sä sit loppujen lopuksi päädyit moukariin, kun kuitenkin kaikki heittolajeja taisit niin kuin harrastaa ainakin. Joo, nuoresta lähten kaikkia heittolajeja. Ihan joo, mutta sitten aika helposti näkee, että mikä on nuorelle kaverille on helpointa, niin siinä tietysti tulee motivaatio siihen lajiin. Ja tämän jälkeenpäin niin ihan selvästi mulla ainakin kaikki ominaisuudet on moukariheitto niin parhaimmat. Että ihan sen takia, tuli kehitystä nuorena, niin se motivoi tietysti. Niin. Ja tulee näyttävästi kehitystä näin vanhempanakin. No niin, tietysti, niin. Tavoitteena on ihan kiva, kun tekee työtä, niin saa tulostakin sitten. Kyllä. Siinä varmasti tuli suurin osa kysymyksistä. Paljon tuli samoja kysymyksiä, mutta paljon tuli myös kysymyksiäkin. Jälleen kerran on ollut ihan älyttömän mukava päästä tutustumaan niin kuin sinun urheilijana ja sitten tähän niin kuin lajiin. Aronia pystyy seuraamaan Instagramissa ja sitten sanoit, että heittolajeilla oli. Joo, heittolajeilla on IG sama Royal Hametro Finland sivu ja sitten on nyt tehty omat verkkosivutkin, että Suomen moukariheittäjä ry. Joo. Sieltä voi seurata. Kyllä, ja yleisurheilua pääset harrastamaan aikuisenakin ainakin ihan Tampereella yleisurheilukouluun ja
muissakin isoissa kaupungeissa mun mielestä on. Joo. Jos haluaa lähteä ihan kokeilemaan, todennäköisesti se näyttää teille samanlaiselta kuin minultakin. Älkää siellä vaan nauhako. Kiitos.